Moi, tänään me pelataan taas tätä Scary Teacher 3D:tä. Me viime jaksossa pelattiin 2 noita, niin tällä kertaa me pelataan, mä oon siis pelannut näitä. Okei, me pelattiin noin 2, niin sit me mennään rikkoon joku TV. Sitten mennään varmaan rikkoon joku sen mekko. This will always be my favorite show. Joo, se on sun hieno show. Mutta nyt on pilkossa. Sun kiviin. Okei. Nyt vaan pitää hetki odotella. No! What happened to my TV? My favorite show was about to start. Joo. No niin, joo, sun TV rikottiin. Okei. Seuraavaksi Run Missy Dress. Meidän pitää niinku mennä rikkomaan opettajan niinku toi mekko. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Okay. Yep. Mä en tiedä. Täällä on avoinna. Okea. I'm definitely the best chef in the world. Ei taas. Mä en voi aina sanoa. Mä oon varmaan tosi. Näin. Mutta missä se mekko niinku on? Varmaan pitää olla tämäkin, ettei. Ei mitään. Näin. Misti. Meppä ottaa se sun mekko. Tää kyllä. Miksi sauvasit tää jo? No! My favorite dress! No! Okei, sitä ovea ei tarvitse näköjään laittaakaan kiinni. Otetaan vielä toinenkin. Nyt siis juu. I like tea so much! Joo, sä rakastat tiisa. Sen ääni kuulostaa vähän höhöltä. Mut joo, mä tuun pilaa sun tea partyin. Sitten tää partei on, mutta... Mä käyn tämmösen. Little child, don't you know I'm smart? Child, don't you know I'm smart? Nyt siis I like tea so much. Okei. Nyt siis joo, jatketaan. Eikä siis joo. Nyt me yritetään. Nyt Misti, sä et lähde sinne luomaan. Et sieltä. Joo, lähde. Bye. Noniin, Misti. Hyvä. Tää oli tää nuppineula. Että meidän piti laittaa tuohon sitten. Okei, hyppää. Ihanaa kun Mistiin kärsii. Okei,
Mitäsköhän se kärsii oikein? Okei. Is there a secret witch inside? Jee, se oli secret, se oli sellainen. Mut joo, kiitos kun katsoit taas. Me nähdään ensi videosta. Ja se olisi moi moi!